Tervetuloa tutustumaan Sunsaunan laude-innovaatioon. Swing-mallisto on vastaus kestävään kehitykseen, käytettävyyteen ja parempaan hygieniaan. Lauteen kasaaminen ja purkaminen onnistuu hyvin yhden ihmisen työnä riippumatta saunan koosta. Teräsrunko on oikea valinta saunoihin, jotka ovat jatkuvassa käytössä. Teräksinen lauderunko koostuu valmiista komponenteista. Asennuskohteessa ei hitsata eikä käytetä työkaluja, jotka synnyttävät palovaaran tai lisäävät rakennusaikaista siivoustarvetta. Rungon teräsmateriaalia on 2 laatua, happoteräs ja ruostumaton teräs. Happoteräs sopii uimahalleihin ja kylpylöihin, joissa käytetään kloridia. Ruostumaton teräs käy muihin ympäristöihin ja on huomattavasti edullisempaa kuin happoteräs. Ylläpitokustannuksiin vaikuttaa eniten lauteen käytettävyys. Riittävän suurten lauderakojen, purettavuuden ja vaihdettavien laude-elementtien ansiosta peseminen ja huolto eivät voisi olla helpompaa. Elementit ovat keveitä ja sopivan kokoisia käsitellä. Laudetta uusiessa runkoa ei tarvitse vaihtaa. Laude-elementtien vaihto uusiin on edullista, eikä se keskeytä saunan käyttöä. Sunsaunan lauderatkaisu säästää myös siivouskustannuksissa. Hyvä pestävyys mahdollistaa erinomaisen hygienian. Riittävän suuret lauderaot ja sopivan kokoiset laude-elementit helpottavat ja nopeuttavat päivittäistä siivousta. Pesutelineen avulla laude-elementit voi pestä myös pesuhuoneen puolella. Rakenteellinen ratkaisu, jossa laudelauta on liimattu profiiliin, lisää käyttöikää huomattavasti. Laudelaudan päät eivät halkeile käytössä ja laude säilyttää kauan ulkonäkönsä. Uimahalliolosuhteissa jopa 2-kertainen.